Ai niin, tässä on vielä tämmönen huomio. Tällä puolella on kiinni. Onko siinä vapaata myöskin vai? Tippuja, se on vähän hankala. Katseeseen, päin, olalle, pieni. Levo. Hyvää päivää, alokkaat. Katseeseen, päin, olalle, pieni. Jalalle, pieni. Levo.
Lakki. Päästä. Lepo. Hyvää valapäivää ja taivaan isän siunausta. Elämän varrella varmaan jokainen meistä on tullut luvanneeksi jotain. On annettu arkisia lupauksia erilaisten askareiden hoitamisesta tai jonkin työn loppuun saattamisesta. Sitten elämän isommissa käännekohdissa on ehkä luvattu jotain suurempaa, sitoutumista vaativaa ja kauaskatsoisempaa. Lupaus toiselle ihmiselle, lupaus itselle tai lupaus jollekin itseämme suuremmalle. Lupaus on jotain ääneen sanottua ja vakuutettua. Lupaukset ovat tärkeitä ja niissä mitataan myös luottamus. Luottamus, joka on pohjimmiltaan kaiken yhdessä elämisen, ystävyyden, ihmissuhteiden, perheiden, yhteisöjen ja myös yhteiskuntien perusta. Tänään tällä kentällä annettava lupaus, sotilasvala, kuuluu lupauksiin suurista asioista. Siinä luvataan olla rehellinen ja luotettava kansalainen sekä luvataan täyttää oma paikka joukossa. Ehkä tiivistetysti luvataan ottaa vastuuta omasta elämästä, mutta myös yhteisesti maamme yhteisestä hyvästä ja sen turvallisuudesta. Sotilasvala on lupaus itselle. Lupaus siitä, että olen valmiina, jos tarvitaan. Sotilasvala on myös lupaus toisille ihmisille. Lupaus lähimmäisille, joita haluaa suojella. Se on lupaus isänmaalle, että olen valmis suojelemaan niitä ydinarvoja, joiden varaan maamme rakentuu. Sotilasvala on myös lupaus, joka annetaan yhdessä joukkona. Vaikka jokainen antaa lupauksensa itse, emme ole lupauksen kanssa yksin, vaan voimme luottaa toisten tukeen silloinkin, jos joudumme lupauksia lunastamaan kovassakin paikassa. Hyvät nuorten sotilaiden vanhemmat ja läheiset, tänään varmaankin sydämessä jotain liikahtaa hyvällä ja ehkä haikeallakin tavalla. Tänään saa olla ylpeä katsoessaan ryhdikkäästi muodossa seisovaa sotilasjoukkoa. Tänään sotilasvalansa vannovat nuoret sotilaat lupaavat olla luottamuksen arvoisia, täyttää paikkansa ja tehtävänsä. Ja isänmaa luottaa heihin. Sotilasvalan lupaukset annetaan Jumalan edessä, ja Jumala ei jätä meitä lupauksemme kanssa yksin. Saamme luottaa siihen, että hän johdattaa ja antaa voimia. Omien lupaustemme kanssa voimme luottaa siihen, että Jumalan lupaukset anteeksi annosta ja loppumattomasta rakkaudesta kantavat meitä halki elämään. Hän on luvannut kulkea vierellä niin elämän pienissä kuin suurissa hetkissä. Myös tänään täällä. Isojen lupausten edessä saamme luottaa myös siihen, ettei kansamme kohtalo ole vain meidän ihmisten käsissä, vaan myös kaikki valtiaan Jumalan suojaavissa käsissä. Psalmien kirjasta. Turvautukaa Herraan ja hänen voimaansa, etsikää aina hänen kasvojaan. Muistakaa aina hänen ihmetyönsä, hänen tunnustekonsa ja hänen tuomionsa. Hän on Herra, meidän Jumalamme. Hänen valtansa ulottuu yli koko maan piirin. Hän muistaa aina liittonsa tuhansille sukupolville antamansa lupauksen. Rukoilkaa. Kaikki valtias Jumala, kiitos siitä, että olet uskollinen ja antamasi lupaus on luja. Varjele rauhalla maatamme
ja anna suojasi sen eteen työtä tekeville. Luo keskellemme yhteenkuuluvuuden tunnetta ja auta meitä olemaan luottamuksen arvoisia sekä luottamaan toisiimme ja luottamaan myös sinun johdatukseesi. Siunaa meitä, sinä kaikkivaltias ja armollinen Jumala. Aamen. Seuraavaksi laulamme isänmaan virrestä 577 ensimmäisen säkeistä. Lakki päähän. Lepo. Liput esiin. Lakki päästä. Valantekoasento ottakaa. Seuraavan toistatte. Minä. Lupaan ja vakuutan. Kaikki valtiaan ja kaikki tietävän Jumalan edessä. Olevani Suomen valtakunnan luotettava ja uskollinen kansalainen. Tahdon palvella maatani rehellisesti sekä parhaan kykyni mukaan etsiä ja edistää sen hyötyä ja parasta. Seuraavan kuuntelette. Minä tahdon kaikkialla ja kaikissa tilanteissa rauhan ja sodan aikana puolustaa isänmaani koskemattomuutta, sen laillista valtiojärjestystä sekä valtakunnan laillista esivaltaa. Jos havaitsen tai saan tietää jotakin olevan tekeillä laillisen esivallan kukistamiseksi tai maan valtiojärjestyksen kumoamiseksi, tahdon sen viipymättä viranomaisille ilmoittaa. Joukkoa, johon kuulun, sekä paikkaani siinä en jätä missään tilanteessa, vaan niin kauan kuin minussa voimia on, suoritan saamani tehtäväni loppuun. Lupaan käyttäytyä kunnollisesti ja ryhdikkäästi, totella esimiehiäni, noudattaa lakeja ja asetuksia sekä säilyttää minulle uskotut palvelussalaisuudet. Tahdon olla suora ja auttavainen myös palvelustovereitani kohtaan, milloinkaan en sukulaisuuden, ystävyyden, kateuden, vihan tai pelon vuoksi, enkä myöskään lahjojen tai muun syyn tähden toimi vastoin palvelusvelvollisuuttani. Jos minut asetetaan esimiesasemaan
Tahdon olla alaisiani kohtaan oikeudenmukainen, pitää huolta heidän hyvinvoinnistaan, hankkia tietoa heidän toiveistaan, olla heidän neuvonantajanaan ja ohjaajanaan sekä omasta puolestani pyrkiä olemaan heille hyvänä ja kannustavana esimerkkinä. Seuraavan toistatte. Kaiken tämän minä tahdon kunniani ja oman tuntoni mukaan täyttää. Laskekaa kätenne alas. Lakki päähän. Lepo. Mä menin tonne, niin mä kiipesin vähän ja sitten mä tipuin niin Kunnioitetut sotiemme veteraanit, arvoisat läsnäolijat, Panssariprikaatin aloittaa. Puolustuksemme tärkein voimavara on kansalaistemme korkea maanpuolustustahto. Sukupolvi toisensa jälkeen on koulutettu suorituskykyistä reserviä, jolla puolustuksemme uskottavuus varmistetaan. Asevelvollisuuteen pohjautuva, suomalaisten hyväksymä ja tukema puolustusjärjestelmä on uskottava ja suorituskykyinen kokonaisuus, jota kuuluminen osaksi NATO-liittokuntaa edelleen vahvistaa. On hienoa nähdä kentälle ryhmittynyt ryhdikäs sotilasjoukko. Uuden saapumiserän palvelus on edennyt hyvin. Niin kasarmilla kuin maastossa on opittu taistelijan perustaito. Kesän helteisissä olosuhteissa olette johtajien johdolla pystyneet säilyttämään toimintakykynne hienosti. Kiitos henkilökunnalle ja varusmiesjohtajille hyvin tehdystä työstä. Teidän osaaminen ja asenteenne varmistaa sen, että Panssariprikaati kykenee tuottamaan käsketyt sodanajan joukot laadukkaasti. Kiitos myös varusmiesten ja naisten läheisille, että olette tukeneet nuortanne palveluksessa. Ei ole aivan helppoa tulla siviilielämästä suorittamaan palvelusta, jossa yhteinen etu menee yksilön edun edelle. Alokkaat, voitte olla tänään todella tyytyväisiä. Koulutuksenne ensimmäinen välietappi on saavutettu. Olette samalla oppineet tuntemaan palvelustoverinne ja varmasti huomanneet, että yhdessä tekemällä syntyy tulosta ja haasteetkin kestetään. Työmme jatkuu
Ja vahvaa asennetta tarvitaan myös jatkopalvelukseen, joka varmasti tulee olemaan haastavaa, mutta samalla antoisaa läpi teidän palvelussa. Sotilasvalan tai vakuutuksen antaminen on jo 400 vuotta vanha suomalainen sotilasperinne. Perinne alkoi Kustaa toisen Adolfin aikana 1600-luvulla, jolloin käskettiin, että perustetut uudet joukot tuli aina koota kentälle komentajan ja lipuneen ja valvomaan valaa. Ensimmäisen itsenäisen Suomen sotilasvalan vannoivat jääkärit Liipaussa keväällä 1918 juuri ennen paluumatkaa Suomeen. Noista päivistä perinne on jatkunut katkeamattomasti. Sotilasvala tai vakuutus annetaan Suomelle, mutta ennen kaikkea lupaus annetaan itselle. Pohjimmiltaan kyse on perimmäisistä arvoista, kodin, rakkaimpien ja itsenäisyyden puolustamisesta. Tämä sotilasvalan ja vakuutuksen antamisen hetki liittää teidät pitkään ketjuun suomalaisia miehiä ja naisia, jotka jo sukupolvia ennen teitä ovat antaneet saman lupauksen ja sen myös pitäneet. Sotiemme veteraanit pitivät sotilasvalansa lupauksen päättäväisesti. Alokkaat, olette saaneet tänään oikeuden kantaa maastotulussanne kolminuolituulusta. Tunnusta kannettiin ensimmäisen kerran yli 80 vuotta sitten vuonna 1942, jolloin se hyväksyttiin samana vuonna perustetun panssaridivisionan sotilaiden yhteiseksi tunnukseksi. Kyseessä sodan aikaisin komentajan mukaan merkin nuolia kutsutaan Laavutsen nuoliksi. Kyseessä on arvokas ja ainutlaatuinen tunne. Sitä kantaessanne olkaa toiminnassanne samaa tunnusta kantaneiden veteraaniemme perinteiden arvoisia. Panssariprikaati, aseet! Alokkaat, nimitän teidät tykkimiehiksi, panssarijääkäreiksi ja viestimiehiksi. Onnittelen teitä nimityksenne johdosta. Lepo! Liput paikoille. Valmistautukaa ohimarssiin.
Läs mä takas tonne. On kai. Mutta he mulla on video. Saitko? Tämä vaan. Yeah.